askelta ja sitten loppusileällä 6-7 askelta tuohon loppuun, jolloin käytännössä kysymys on siitä, että kuka ottaa noin 52 askelta tiheimmin tuossa kilpailussa. Ja se, joka on tihein, se voittaa. Siinä mielessä sileän 100 metrin matkaan ero on se, että 100 metrillä ei ole askelmäärää rajattu. Se juostaan hyvin erilaisilla askelpituuksilla. Usain Bolt käyttää 2-3 askelta vähemmän tuohon 100 metrin matkaan kuin tavallinen 10-50 juoksija, mutta 110 aidoissa juostaan käytännössä samoilla askelmäärillä, jolloin askeltiheys tulee silloin ratkaisevaksi. Ja tuossa aitojen välissä pitää pystyä liikesuuntia katkomaan erittäin tehokkaasti. Jalat ei voi irrota radasta kovin korkealle, vaan koko ajan radan pinnassa kiinni. Niin sanotusti imu säilyy siinä juoksussa. Ja tätä kautta aitojuoksu on myöskin erittäin kova tämmöinen nopeusvoiman laji. Miesten aidat poikkeaa suuresti naisten aidoista siinä, että naisten aidan korkeus on niin matala, että painopistettä ei ikään kuin tarvitse kuljettaa aidan yli ja tekninen vaatimus on silloin huomattavasti pienempi. Kukahan, mitä luulet Niki, kuka on täällä sisällä, olisiko joku... Jouko Jarva. Jouko Jarvaa veikkaa? Veikkaan ihan villiä. Veikkaa Saarisen Jukkaa. On tossa jotain samaa on kyllä kuin Jarva Joken tanssimuoveissa. On ja aivan ehdoton tähti tällä hetkellä, kun rataa täällä kuivatellaan ja odotetaan tuon kolmannen erän starttia, kun muissa kenttätapahtumissa tällä pientä taukoa myös vietetään. On tämä maskotti Lehmä, joka on kyllä kaikkien yleisurheiluystävien suosikki täällä Zürichissä. Tässä vähän päivän kohokohtia toistaiseksi. Yksi mestaruus täällä myös tänään on jo ratkettu. 20 kilometrin kävely päättyy espanjalaisjuhliin ja tässä odotellaan seuraavaksi 110 aitojen seuraavia eriä. 10 ottelun kiekossa toinen ryhmä heittää aivan tuota pikaa. Naisten 800 metrin alkuerät ja totta kai suomalaisittain